Teet toi saunassa. Siis mitä helvettiä? Meillä on sauna kämpässä. No me tehdään. Mä luulin, että tää on vaatekaappi. Tää on niinku täynnä tavaraa, mut hetkinen. Täällä on kiuas. No niin. Nyt tulee satapinnaa suomalaista. Se onhan tää kuitenkin niin suomalaista kuin voi vaan olla. Eli sauna on vaatekaappi. Tiedätkö, onks ketään muita, jolla on sauna vaatekaappina? Kyllä se vaan niin on. Mä muistan joskus kaveri asui lapsena semmoisessa 154-eisessä tai ehkä 204-eisessä kämpässä. Sitten on sen pikkuriikinen sauna. Jumalauta, kaikki ne vaatteet sit koko kämpästä oli siellä saunassa. No joo, anyway. Katsotaas, saadaanko me sitä suomalaisuutta tänne. No niin, mä kuvaan tän takakameraa, koska mun etukamera on rikki. Mitä sieltä tulee? Sä näet tulokset ennen mua. Kamaan suomalainen. Eiks vaan. Okei, okay, tää ei toimi. Ei toimi. Jos sä saat suomalaisuutta tohon noin, niin ei tää ei duetti. Toi Stitch, lähetä mulle. Linkkaa mulle sun video. Näytä, saatko sä suomalaisuutta tohon. Miltä näyttää suomalaisuutta?